itse pääsit tekemään ura ensimmäisen maajoukkueen maalin. Millainen fiilis se on? Oli kyllä ihan huikea fiilis onnistua ja varsinkin Suomessa vielä ja mökki täynnä Kokkolassa, niin en voisi kuvitella, että olisi parempaan paikkaan tullut. Tässä on hyvä fiilis ja tuntuu, että on hyvä henki maajoukkueessa, niin kuin se tietysti aina on, mutta onko tässä jotain ekstraa tai jotain? Tässä taitaa olla ihan hyvä matka kohti Bratislavaa ja MM-kisoja. No on tosi niin kuin nuori ja nälkäinen ryhmä, että tosi sitoutuneita kavereita ja ollaan nyt 2 viikkoa painettu yhdessä tuossa hommia, niin kyllä niin kuin jokaisesta näkee se intohimo ja että kova haluaa jokaisella niin kuin onnistua ja saada se kisapaikka, niin tässä on tosi hieno pelata. Kiitos Jussi. Kiitos.